Soittajan soittolista filterit versio 2. Täältä se tulee nyt näyttämään. Eli nyt täällä kun on tämä soittolista, niin tämä on nyt jaettu näin, että on kaikki yritykset, kaikki kontaktit tällä listalla sekä soittolista erikseen. Eli tämä on se setti, minkä soittaja voi sitten filtteröidä. Lähtökohtaisesti siellä näkyy kaikki vapaana olevat, eli ei käsiteltyjä, mutta nyt kaikki tiedot, mitä Excelistä löytyy, ne saadaan ensinnäkin näytettyä tässä, miten haluaa. Niiden paikkaakin voi tässä vaihtaa puolelta toiselle. Näin. Ja nyt tyypillisimpiä filttereitä, mitä varmaan soittaa haluaa ekana katsoa, on postitoimipaikka esimerkiksi. Tämä on hauska, tosiaan kaikki arvot, mitä Excelistä löytyy, niin pystyy nyt filtteröidä. Tässä näkee top 10 esimerkiksi, miten on jakautunut paikkakunnan mukaan. Voi ottaa suoraan vaan Tampereen, soittaa nämä läpi ja sen jälkeen vaihtaa mihin haluaa. Ja tässä on nyt aika monta erilaista use casea, mihin tätä voi käyttää, jos löytyy esimerkiksi liidistatus, onko kylmää, mitä muuta nyt tietoja ikinä sinne on kerättykään, niin niitä pystyy nyt hyödyntämään tässä. Ja näitä on nopea vaihtaa sitten. Ja tosiaan useampaa voi käyttää kerralla, että halutaan vaikka kaikki inbound-liidit jollain tietyllä postitoimipaikkakunnalla. Ja sitten nämä voi käydä tästä läpi.